Jokaista rohkeutta löytyy häneltä, kun siitä lähtee Heikkilän pyssy ja Saipa siirtyy kamppailussa 1-0 johtoon. Juuso Heikkilä jatkaa siitä, mihin Mestiksessä viime kaudella jäi. Verkot heiluu ja ne heiluu näköjään myöskin ne pre-seasonilla Saipa paidassa. Juuso Heikkilä täräyttää siitä limpun sisään ja ensimmäisen Saipa maalin tähän harjoituskauteen ja tähän pitsiturnaukseen. Juuso Heikkilä, 24-vuotias Haapaveden urheilijana kasvatti, pommittaa siitä. Ja sitten tulee seuraava maali. Saipa siirtyy tässä kamppailussa 2-0 johtoon. Antti Kalapuras ja Otto Kivenmäki maalin arkkitehtinä. Ja Otto Kivenmäelle ensimmäinen osuma tähän pre-seasoniin. Se tulee tähän tyyliin. Erinomainen syöttö Kalapurakselta. Tuohon osumaan tulee ja Otto Kivenmäki iskee siitä limpun sisään ja Saipa 2-0 johtoon. Tässä näemme sen uudemman kerran. Maalikuningas vastaan Filip Lindberg. Ja sieltä tulee sitten Palola. Palolan harautukset, mutta Lindberg on tilanteessa hyvin mukana ja torjuu tämän patjalla Saipalta ensimmäisenä laukojana Antti Kalapudas. Mitä sitten Kalapurassa saa aikaiseksi tästä maali, niin rankkari kilpailu pakettiin. Kalapurassa lähtee vauhtiin. Kalapuras vastaa Rovio. Kalapurassa liikkeet, mutta laukaus Pleksei. Siltä seuraava laukoja kehiin. Se on Leevi Viitala, joka tulee rankkaria laukomaan. 23-vuotias Sien oma kasvatti 98 liigaottelua patapaita päällä. U20 SM-sarjan maalikuningas kolmesti Viitala. Viitalan ratkaisu ei uppo. Ei uppo. Seuraavana sitten sisään Saipalta Otto Kivenmäki kasvattaja seurassa vastaan. Pistääkö tämän pilkuskapana pakettiin? Onnistui maalinteossa varsinaisella peliajalla. Ja siitä lähtee sitten taitava hyökkäjä liikkeelle. Toisen polven pelaaja ei saa siitä kiekkoa sisään, vaan Rovion suojuksiin se jää. Kivenmäki hakee siitä puikoista, mutta ei onnistu lurittamaan sisään. Vähän epäonnistuu tuo kutikin. Super Puutio on Ässien seuraava lauko ja siitä lähtee Puutio liikkeelle. Mitkä ovat pakin liikkeet laukaus? Sen kuitenkin Filip Lindberg torjuu kilvellään, joten rankkarikisa sen kun vain jatkuu. Seuraavana sitten Saipalta sisään Viktor Granholm, 27-vuotias norjalaisyökkäjä. Norjan liigan maalikuninkuuden tämä herra on voittanut kahdesti. Siitä lähtee viime kauden Östersund IK:n hyökkäjä liikkeelle. Östersund Granholm ja vetää siitä sitten perinteisesti. Niin kuin ne näihin pitsiturnauksiin kuuluukin, niin pölyt kiekon päältä. Kyllähän näitä nähdään tässä kohtaa kautta. Siinä Granholmin epäonnistunut rankkari. Sitten Lenni Ämeenaho. Häneltä löytyy kyllä maalintekokykyä, mutta Filip Lindberg nappaa tämän. Saa siihen patjat tielle. Saipalta Juuso Heikkilä. Onnistui maalinteossa varsinaisella peliajalla. Mitä tekee 24-vuotias hyökkääjä nyt? Heikkilä vastaa Rovio. Heikkilä liikkeet. Moltaa ja iskee kiekon maaliin. Hyvät naiset ja herrat, Juuso Heikkilä naulaa tämän pilkkukisan. Siinä lurittelee ja maltti on kyllä valttia siitä Rovio pötkölleen ja kiekko